HJK-TV:llä tänään erityisvieras Perparen Hetemäe. Terve Perpa. Kiitos. Mä lasken, että sulla on huomioidaan maaottelut lähemmäs 600 ottelua ammattilaisena. Korjaa, jos mä oon pahasti hakoteilla, mutta tämmöiset kulmumme sain. Ja nyt niitä on jäljellä tällä hetkellä 2. Ja pakko kysyä klassinen, miltä se nyt tuntuu? No hyvä, en mäkin tiedä, että mulla on ihan noin paljon. Harmi treenipelejä ei lasketa, voi olla lähemmäs tulla. Mut joo, ihan hyvä fiilis. Kuinka helppo tai vaikea päätös lopettamista sulle oli? No ei ollut mikään vaikea. Kyllä mä tiesin, kun mä tulin klubiin, että niin kun tää on se päätöpysäkki. Ja sit nyt niin vähän kun mä oon saanut niin vähän peliaikaa, niin sit on aika yks yhteen. Ei ollut vaikea päätös tietenkin. Kyllä mä tykkään pelaa futista ja nautin siitä. Mutta on tehnyt niin pitkään, että ei mulla ole sillä tavalla kiinnostaa myös muut asiat, niin sillä tavalla ihan kiva, että se loppuu. Kyllä. Jos sun pitäisi nyt suoraan treenien jälkeen suihkuraikkana spontaanisti listata joitakin mieluisimpia hetkiä pitkän uran varrelta, niin mitä ne tulisi, jos nyt lonkalta pitää heittää? No, tietenkin. Tietenkin ensimmäinen Veikkausliiga-ottelu, ensimmäinen Champions League-ottelu, omalla tavallaan ensimmäinen maa-ottelu, mutta sekin oli niin vähän juttuja, että ehkä maa-ottelussa se joka peli oli spesiaali. Ensimmäinen Serie A-ottelu, ensimmäinen maali Serie A:ssa. Niin kuin tämmöisen viikaseriaaloittelu ja niin kuin enemmän kuin yksittäiset ottelut, niin enemmän se niin kuin kokonaisuus sille, että mistä niin kuin kaikki alkoi ja miten periaatteessa on pelannut niin pitkään ja sitten viime vuoden niin terveenä, niin sitten se on se kivoin. Se on enemmän se matka ja sitten se kaikki niin kuin, myös ihmissuhteet ja myös se, että on saanut niin joistain tavoitteista niin toteutumaan, niin se on kiva. Kyllä, matka on ollut pitkä. Malmin kaupunginosan joukkueesta 6-vuotiaana, nyt tulee 37 vuotta täyteen ennen PAOK-peliä vielä vieressä. Viittasitkin tuohon, että olet saanut sinut terveenä olla tässä viimeiset vuodet ja sinulle jäi iämpisat pelaamatta, koska lopetit maajoukkueesta 2018 alussa, mutta voisiko sanoa, että kokonaisuuden kannalta se oli oikea päätös siinä kohtaa, että lopettaa ne pelit? Joo, oli. Totta kai kaikkihan olisi halunnut pelaa siellä, mutta kyllä se oli oikea päätös silloin kun se piti tehdä, että niin monta kertaa mä menin takaisin, mä olin rikki, että mä en sanonut niin semmoista elämistä riskiä altis jutussa. Ja sitten se kumminkin, mulla oli se suuri tavoite, oli tietenkin saada se 300 peli itselle niin Serie A:ssa ja se ei olisi muuten onnistunut, jos mä en olisi tehnyt jotain urauksia. Kyllä, jos on keventänyt vähän kokonaiskuormaa siinä. Voltilla sä oot ainakin toistaiseksi viimeistä kertaa HJK-kokoonpanossa torstaina peliin ja vastaan, niin nyt kun oot ehtinyt puolitoista vuotta olla ja pelata tässä jälleen niin kuin oman kasvattiseuran kotistadionilla, niin millaisen vaikutuksen HJK-kotiyleisö on sun tehnyt tässä aikaa? No hyvä. Kyllä mä niin kuin heti ensimmäisessä pelissä lähti itse asiassa aina kun mä oon tullut kentälle tai mennyt kentälle pois, niin mä oon saanut niin kuin lämpimä vastaanotus on aina lämmiten mieltä ja totta kai tää on niinku rakas seura ja ainoa seura, mitä mä oon sillä ammattimaisesti niinku edustamaan. Totta kai tää on niinku tärkeä. Sekä seura että fanit on niinku todella tärkeä niinku mulle. Kyllä. Voltilta sä et ole kuitenkaan lähes mihinkään. Eli klubilla on nelosen valmennustiimiin ensi vuonna. Niin kun on helppo päätös
tämä. Ja se oli tosi hyvä päätä, tai helppo päätä. Varmasti hyvä. Varmasti hyvä. Mut siis itselle se no valmentaminen nyt kiinnostaa. Niin kuin ainakin lähtee yrittämään katsoa sitten, että miten siinä niin kuin onnistuu ja miten voi auttaa. Että olen vähän niin kuin ehkä yllättynyt, että niin kuin meni niin kuin 0-4, mutta totta kai iloinen se siitä, että mä ajattelin, että mä aloittaisin vähän niin kuin jostain ehkä vähän niin kuin alempaa, mutta on tosi innokas kiitos tietenkin HJK:lle ja Lallille, jotka niin kuin mahdollisti tämän jutun. Kyllä. Eli ilmeisesti pidemmän tähtäimen suunnitelmissakin on valmentaminen jossain määrin. Kyllä mä tykkään valmentamisesta. Mä en sitten tiedä, kuinka niin kuin, kun mä oon niin paljon pelaajan takia uhrannut niin kuin, kaikkea muuta elämää tässä. Tämä on menty oikeastaan mun ehdolla aina. Että kuinka sitten korkealla mä haluan niin valmentaa, mutta ainakin tykkään olla futiksen parissa ja se on niin se intohimo. Kyllä. Ja se on ollut osa mun niin koko elämää periaatteessa. Just näin. 0-4, tai tavallaan kun sä tulit viime vuoden keväällä takaisin, niin tietyllä tavalla ympyrä sulkeutui, mutta voisiko sanoa, että tässä myös tietyllä tavalla ympyrä sulkeutuu 0-4 osalta? Joo, ehdottomasti se oli mun ensimmäinen niin kuin, miesten parin itse asiassa, että silloin me pelattiin kakkosta ja on hyvin muistoin tällaisen vuoden siellä ja tiedostan, kuinka tärkeä se on nuorille pelaajille. Klubin on 4 ja pelaa miesten pelejä ja saada siihen onnistumisen ja se on myös reitti niin kuin edustusjoukkueeseen, että siellä tarpeeksi hyvin ja laadukkaasti pelaa, niin se juttu sitten ei ole niin iso niin kuin hoiko miesten joukkueeseen. Kyllä. Pakkohan kysyä myöskin, onko mitenkään mahdollista, että sua nähtäisi, jos tarve tulee, niin pelipaidassa Rubin oman edotessa ensi vuonna 20 vuotta ja juuri titin jälkeen. Ei mulla se ei laajemmin kerran näytä. Ei mulla ole semmoista niin tarvetta. Mä tykkään tuossa pelihommat niin kuin tosissaan on ohi. Siellä on varmasti laajemminkin eikä mahtuisi muutenkaan vielä. Asia kunnossa. Mites sä oot veikeä pullukoppipelaaja ollut aina? Mietitkö, tai mitä tuntuu, tuleeko sitä puolta ikävää vai tuleeko se tuossa hoidettua, kun pääsee vielä nuorten miesten kanssa värittämään koppiin? Veikeä, en tiedä. Ei, siis se on semmoinen positiivinen työ. No, tietenkin pullukoppielämä, se on varmaan sitä, mitä missä eniten, mutta sitten nyt on fokus ihan eri jutussa ja et siinä puolesta niin tulee uudet pelaajat, niin pitää hoitaa se pullukoppi juttu takana. Kumminkin kuuntelen, mitä juttuja tulee, jos mä otan hyviä juttuja, niin sitä voi ottaa nyt itselleen, että on jossain muualla. Oppii nuori mieltä. Saatatko vähän erilaisia nykyään. Kyllä. Hei, mulla ei ole muuta kysyttävää. Mä rohkenen virallisten kiitosten aika varmasti myöhemmin, mutta että mä tässä vaiheessa rohkenen HJK ja suomalaisen ajopaljohtaisen puolesta kiittää yli 20 vuodesta ja niistä hienoista elämyksistä, joita sä oot meille tarjottu. Kiitos. Kiitos, Tervo. Kiitos.